Kansainvälisyys näkyy koululla ystävyyskoulujen muodossa. Niihinkin pidetään yhteyttä lähinnä internetin välityksellä. Tänä vuonna Valkutan koulu Etelä-Virosta on käymässä Mustajärvellä. Seuraavana vuonna on mustajärveläisten vuoro tehdä vastavierailu jälleen kerran. Tästä vuosittain toistuvasta vaihdosta on jo muodostunut lähes traditio. Johanna, hävitsä siellä mitä vasta? Täällä vanhoja tuttuja ja kyllä löytetään nyt uusiakin. Tulemme alatti mielellään tänne, koska meillä kahdella pienellä, hän on semmoinen toimelias ihminen ja johtaja ja hänellä on tärkeä oppilaiden kehitys. Ja se on meidän yhteistyön mahdollisuus. I want to sleep. This is our first school day. Let's get up. I want to eat before I get your breakfast ready. Hurry up. Can we swim to school? Yes, sir. The big long school is not far. It's on the Silver Willow. Is Mr. Green our teacher? That's right. He's already waiting for you. He's singing the first lesson. Well, the first lesson is jumping, then comes swimming. The third lesson is diving. Then you can swim back home. I hate diving. I don't dive. I don't want to go to school. Don't be silly. It's fun. I can dive very well. It's time to go. Then jump into the water. 1, 2, 3. Tässä on keskat keruliset, kairat katsaa kaikkiiset. Kalli, kalli, muissille, kalli, kalli, ja tuusiemmelle. Kalli, kalli, mu kaisukarulle, kalli, kalli teille kõigile. Ning juuksulla selvistab karvaseid ja kilas pea enese sarnaseid. Kiitoksia. Tämähän on mielenkiintoinen lahja sen takia, että me ollaan oltukin Vörtsjärven rannalla. Silloin yhdellä matkalla tehtiin sitä tutustumisretkiä. Täälläkin on varmaan ihmisiä, jotka oli mukana Juhani. Ei katsota muille. Minä tiedän, että kaikille piisaa. Katsotaan toisella kerralla. Että me tehtiin pöydän ääreen mielellään. Haluaa oikeasti lisää.
Syötävän tai koodi. Tai jakaudutaan alas sitten ylös. Teillä on pistoja ostaa heti. Missä se... Sami, katso sä nyt sitä pussia tuota, että se saadaan jätessä. Koskespussi. On tossa. Ihan normaali koulupäivä. Mietittiin kevään aikana, että mikä se olisi semmoinen pieni muistolahja teidän niin oppilapsille, eli Nalle, jolla on reppu, jota me askarreltiin täällä koulussa. Meillä oli myös vanhempia mukana. Teillä on saanut vielä paremmin. Ja sitten tulee 6. luokkaa. Terese! Niin Tamar. Mikäli mä ymmärsin oikein, niin te lähdette nyt tästä, niin lähdette kohti etelää ja poikkeatte Iittalan lasitehtaalla. Joo, et me yritämme minna sisse siis Iittala laasitehasesta ja vaadata me paljon saa. Kiitoksia kovasti. Seuraava Lea, ole hyvä. Lea, Anneli. Kiitoksia.